Aikas niin. Tulinpa nyt kaverin synttäreiltä ja tuossa on tosiaan se liike, mistä meikä tämän kameran osti, että tommonen giganttiliike, että sellaista niin. Joo, täällä nyt alkoi vähän lunta sadella ja tälleen näin, niin ja tosiaan vähän pilvistäkin on ja pimenemään päin on. Ja. Mutta eipä tässä sen kummempaa, että jatketaan harjoituksia.